Hei kun keikun. Miehet metsiin. Tai henkilö metsiin. Ja se meni no yllättäen ohi. Nyt ei enää tuule niinkö eilettä. Vituuksia se meni tämäkin pää. Ekaan kuormellani. Sisempi misukka tyhjä. Joku kivi varmaan ollut tiessä, oli ihan... No ei siinä ollut enää kyllä pintaakaan paljon. Ihan keskelle rataasta semmonen. Samalla lailla kuin päätalossa, kun se oli Kalle Kirveellä jalakkaan. Sehän on niinku vanha akan vettu. No sitten samassa rytäkässä huomasin tuota... Tai sitten tuli kettinkä ja otin. Satanaa! Kyllä se koettelee, vaan ei se hylykkä. Kahto, mitä tuhojasta saapi nyt aikaiseksi. Tuli mieleen tuossa vaan, että pitää tuota... Jos saas aikaiseksi, niin maratonin video. Viikkomaratoni, ei sitä ollutko viime talven. Milloin se on ollut viime? Katsotaan, riittääkö sitä tarii. Hiljainen ja ujo poika. Oikein tohi äänen puhuakka. Miksi ei tapahdu mitään, koska olen standby-tilassa. Kyllä se vähän niinkö yrittää tuo tuuli möyrästää, mutta ei. Ei tuota... Älyttö. Saattaa tulla kylmä yö, tai viileä yö, kylmä. Sä lupasit tota SMH, eli tämä... Onko se joku Svenska Meteorologi-instituutti, niin tota... Sä antoi varoituksen tuonne... Mikä kullenfäifjälle, niin se oli. Saattaa lumimyrsky olla illalla yöllä, eikö miten se on? Pitikö mulla puhelin olla, mä enkä minä ottanut sitä matkaa. En vissinkään ole ottanut matkaa. Saattaa olla tuota lunta, jos sattuu vuotaa. Sehän on tuolla Norja. Missä se onka? Onka Norjan tuota... rajan lähettyvillä ilmeisesti. Hyi! Ja helvetti tieviittoja laittavat jo tuossa eilen illalla. Ja no viime viikolla laittavat jo tuolla Korpilompolossa. Tieviittoja ja se näkyy tuota... Nyt tehit tulevan vastaan se suomalainen, mikä se on, millä on se tieviiton laitto urakka. Se kato joka syksy niitä tässä laittanut, mitä on ajanut. Niin se katso, tuossa tuli... Missä se tuli vastaan? Sangiksi. Eilettä se oli tuossa Sangiksessa laittamassa tieviittoja. Hyi helvetti. Ja heti kättelyssä, niin tuota... Siitä direktiivihommasta, niin... On sitä kyselytä tullut, vai enpä minä siinä osaa mitään muuta sanoa kuin se, että... Minä lähetän vaan vissiin sen linkin. Ei mulla niinkään mitään käsitystä, miten se toimii se systeemi. Minä vaan lähetän sen linkin ja... Se oli siinä videossa, laitoin sen kuvakaappauksen siitä sähköpostista, niin... Niin. Sinä luki, että saa vaikka Facebookissa tai WhatsAppissa niitä jakkaa, niin minä tuonne jaetaan WhatsAppissa niitä. Niin. Pääsee kirjautumaan sinne sisälle. Sinne kurssille, että jos jollain on niinkö... vielä käymättä niitä, niin ottakaa ihmeessä yhteyttä, että saatte sen koodin. Se on kuin ne puolet hinnasta pois. Sehän jo paperirahaa ja se tietenkin auttaa minuakin sitten, jos joku ottaa itselle sen kurssin niin sen linkin kautta, niin minä hissaan sitten puoleen hintaan niitä tulevia kursseja. Pitää niitä mullakin käydä tulevaisuudessa kursseja. Niin se on niin semmoinen win-win tilanne sitten, eikö sitä niin ruukata sanoa. Että ei se oo tuota mikään koijaushomma. Koijataan vähän apina! Apina! Ja ne on ihan hyviä. Ei oikeastaan sillä niinkö... Voipi sanoa, että ei niinkö ollut pitkästyttävää siinä sillä istua, kun... Siinä kyllä... Mulla oli kolme eri tuota kurssin vetäjää, niin kaikki oli semmosia tuota... Että ne niinkö osasi puhua. Se ei ollut semmoista väkinäistä
touhu. Se on oikein mukavaa kuunneltavaa. Ne on tosiaan niitä videokursseja. Siellä on niitä. Yhteen pötköön istuttaa sitten niitä kahden päivän ja kahtena päivänä. Niin tehdään se kurssi. Siitä en tiedä minkälainen se on se kahden päivän kurssi tosiaan. Mutta nuo oli kyllä ihan hyviä nuo. Koko päivässä. Semmonen, niin jos jolla on kursseja tosiaan käymättä. Minä en tiedä kuinka pitkään se niin on sitten voimassa tuo, että onko se yhden kuukauden vai onko se loppuvuoden vai miten se on. Varmaan se leviä, kun joku ottaa ja kokeilee sen, miten se menee. Minä olen varattua ajaa, niin minä ajoin varmaan siis sivulle meniin, niin siihen kirjoitti vaan paikkakunnan, niin Ylitorniolle ei ollut mitään aikoja ja ei kuljetko se kotoamistakaan auki. Ja sitten Pello kirjoitin. Siihen tuli Pello ja Kolari. No Kolari menee vähän liian kauas. Pello oli vasta, oliko se 9. päivä? No joo, 9. syyskuuta se taisi olla. Niin se taisi olla siinä kalenterissa. Se ensimmäinen vapaa aika. Eihän se on onnistuttu. Mulla 10. päivä menee ja vanha kortti umpeen, niin minä sitten Kemiin kirjoitin siihen, niin Kemiin paattio, kun se oli se kaupungin osa siinä. Sinne sain tämän viikon perjantaille, oli siellä oli koko päivälle oli vapaata aikoja, niin sieltä kun oli valita itselle passi, niin minä otin, oliko se 13.45, kun se oli. Tämä yövuorossa on, niin saavi vähän nukkua sinne ihmisiksi käyvä. No 50 se sekin lysti vielä maksaa sitten, vaan sen niin minä vaan maksoin jo pois kuleeksimasta. Onko se niinku tukki, kun sinne jää? Eikö se mahtaa olla? Eikö kuitu, se on niin kauhean mutka on tuossa tyveillä. En ainakaan minä osmaton miehenä tukiksi yrittänyt edes tarjota. Semmonen. Joo, tuo ratashomma, niin se kyllä hyvin, joo, se kyllä pelaa hyvin. Siinä ei, sitä ei voi moittia tuossa kaaliksissa, että kun siinä keskittää siihen kaikki asioinnit, niin se on palvelukin myös sen mukaista. Tehtaalta lähi, 9 kilometrin päästä lähi ja sillä rataliikkeen omistajalle ilmoitettiin, että tullaan, niin siellä oli halliovi, oli jo auki. Sen verran joutuna palavelu oli näin illasta. Mitä se oli kello, kun ne oli siinä? Vähän jälkeen 7 ja 20 minuuttia, kun siinä meni. 20 minuuttia, kun siinä meni operaatiossa, kun se joutui käynnistelemään kaikki vehket ja vanhat rattat pois vanteelta. Uudet tilalle, vielä varastosta kävi hakemassa. No ihan alakuperäs. Lähtikö se nostaa? Ihan alakuperäs asetukset. Asennukset, no renkka. Alkaa tuo raakkuepisodi, saadaan vähän uusia mittasuhteita. Eli TikTokissa tuossa videossa. Kaija Koon, kuka keksi rakkauden. Kukaan keksi rakkauden Oi saattaa mikä oli. Säveleillä. Tekoälyllä ilmeisesti tehti, kun se Kaija K. äänellä laulettu. Suomussalmella näin metsäkoneiden ajavan joellepä. Käykää kahtomassa, se oli joku mikä hepe tupe se olisi. Kuka oli laittanut se? Oi helvetti. Joo, mahdotonta meininki. Ei kehtaa tässä soitetta, kun mietin saapiko niitä soitetta tässä nyt. Ja niin ei sitä saa soitetta, kun sehän sävelee häntä tunnistaa. Yötuuppi. Sitähän tulee copyrightti. Olikin nämä saman numeron puhuta. 69. Kaikki on tietenkin jossain piilossa tullut. Samaa harvennusta. Joo, niin tosiaan siinä edelliselle videolle kommentoi. Oi vittu, kun ei saa kovin pehemmittu laita, että se ei. Niin, ja yli tuonne toiselle puolelle.
kommentoi tosiaan, niin ei... Ei kovin iso ääneen puhuta, kun... Niin kuin esimerkiksi sinne kommentoi, että hinaus autokuskin päälle ajetaan, kun on töissä. Siitä ei tuota ääneen paljon hiiskuta mediassa tullut. Sitten kun on vihreätä asiaa vähän tuota kaltoon kohdeltu, niin joo. Yleähän se on heti ensimmäisenä. Mesu huomassa ja pitää sitä ääntä. Eikö tuo perkele irrittautusta? Tää meni vähän taakse. Tuleepa vähän lähellä. Melko raskaat. Osa on sitten niin kevyitä, osa on... Oh. Painaa kuin synti. Se kääntyi poikin, sen kun siihen seuraavan kohdallisen laitat, niin se on kääntyy ihan kokonaan poikin sivuun päälle, jos sitä ei nyt heti oikas. Kato, onko huorikas. No senä taas rupesin miettimään tuo vaakka, mikä sille tuli. Meidän edellinen kuorma. No ei se kyllä tehdä se 300 kiloa, kun se voi lehtinyt. Ei kun 800 kiloa, kun nää vaan ihan nostelin, meni jo yli kuormaksi. Oli vähän ainakin täyskyyti niin sanotusti. Miettelijästi punnitteet, mikä sille on tullut. Onko se mennyt tuon väliin saatana, mutta onnettavasti. Ei kyllä kat siinä on. On väliin. Hyvin, että tuo pelasi kyllä edellisellä kuormalla. Se kyllä heti otti kun mä tuota liipaisimesta painon. Aina kun minä liian myöhään sen, kun minä olen opettanut sen, että se tuota... Vähän semmoinen remuamistyyli. Aina on painannut sitä. Niin se tuon... Eikö sinne joku, minä en tiedä mikään siinä oikein, ei se ollut loppua vasta se puu. Minä taisin mä mainita sitä edellä videolla, että tuota... Nitisee ja natisee. Ei se loppua vasten hierunutkaan sitä puuta. Kyllä se joku muu vaan kitisee tuolle. Heilluu tuo runko. Vähin mä pirun tämän pinon tästä nyt, että ei tarvis enää tuota seuraavalla kuormalla tuota keräällä tätä. Tässä on näitä. Harvenneltu pitkin tien laittaa tätä, niin näitä on näitä pikkuna. Sitten on tuolla eessäpäin on vähän, siinä on pari semmoista pinnaa, missä on. Vastaan siinä pari kuormaa, kolme kuormaa per pinoa olla. Ei mikään rivittu.
alle ajo suojuksinkin. Ei kun maassa sen näkyy tuolla ruokkuu. Minä ei tarttu se ketti, kun kuuluu raapivan niin raskasti. Ei tämä maa lähtee, tämä pino on tämä sen verran iso. No, lähtee tai ei. Eihän se aata, kun tulee hakemaan loput tästä. Tässä on väli, tuossa on se välikäntäpaikka, ei heti vankkurin takaa. Kovasti tulee pemaarikommentti, että laittaa pemaaria, vai minä sen en laita pemaaria. Jos auton laittaa, niin auton pitää vetää joko eestä tai sitten neljällä pyörällä oikeasti neljällä pyörällä vettä mekaanisesti. Ja pemaari on muuten niin saatanan rumaa auto, että Audilla saapi ajaa lähemmäs ovea parkki, siksi pian Audi laiskana miehenä saapi kävellä. Saavi kävellä oven pielestä sisälle kahvilla. Oho, nyt tuli se valtava kivimatka. Nyt se alkaa piippailemaan mikä pitää. Ei muuta kuin tikut kyytti ja tehtahallu. Tästä on 37 kilometriä matka. Mitä nopeammin, niin sitä nopeammin, niin kuin armeijassa sanoo. Ilman ylimääräisiä riskiottoja. Joka pino on vasta. No tuolla ne onneksi tuolla niin isommat pinot, kun saas niistä ottaa, niin ne on kuitenkin tasaisella. Tässäkin, ei tässäkin nyt näe, mutta tämä on melkoinen vastane on tässä tämä. Missä on nämä pinoluoiset. Pemarin voi laittaa, mutta semmoiseksi höntsäautoksi, kun olisi joku jäärata tai semmonen, missä ajaa, niin semmoiseen voisi itse asiassa pemarin laittaa, mutta eikö ne siihen on vähän niinkö tehty. Tehtykö niille ei muualla ilikiä kulkea. Ajaa jossain jääralla niille ja sitten hurruutin. Sehän jää koholle. Joku mikä se on semmonen, mitä oli nuoruudessa meillä niitä 325 ja semmoinen. Onko se E30 vai mikä se on se korimalli? Minä en tiedä niistä korimalleista. Niin semmosen kun saas höntsäautoksi. Aurauttais naapurilla niin mönkijällä jäärattaa auki, niin ajettais porukalla siellä höntsissä. Vielä siihen mitään joku tonni nosta kyytti. Nostetaan kettingit ensin kyytti. Mulla ei idea siis koskaan ees oo ollu mitään niinkö peltoautoa eikä mitään semmoista. Ei ikikuuna päivä. Pitäisikö alkaa vanhalla päivillä niin joku höntsäauto kehittelemään, jolla pystyisi ihan raallakin käymään ajamassa. Kummalla puolella silloin pino on tuolla. Jätetäänpä täältä. Joo, niin siinähän tosiaan tuossa tuli kysymyskommentti, että pystyy kyllä lastaamaan, kun kääntää tänne sivuun tämän nosturin, niin kyllä hänellä pystyy hätätilanteessa, mutta se kuitenkin on tämä. Minä luulen, että onko tämä niin tarkoittaa, että miten tämä kestää. Tämä on niin kääntöpöytä.
jonkunlainen. En tiedä, onko samanlainen mikä kärryssä. Kärryssä, mutta tuota, nämä on, kun se on tuettu niin paljon täältä eestä ja sitten täällä nämä piikit. Niin kyllähän sillä tietenkin, jos oikein hätätappaus tulla, että jotta sylintäytöisiä tukkeja on jossa, että ei aika ole liinaa tai remmiä millä vettää, niin kyllähän se melkoisesti jatkaa puomia, kun se käännetään tähän näin. Ja niin voisi varmaan onnistua urkkiakin tuolta. Ojan takka. Oi. Tää on vielä lyhyemmäksi, että se ei. Perkele, kun osittas kuuseaksi. Syö tuota lokaasua. Sen verran sillä varmaan niinkö pystyy tuota. Touhuamaan. Ja pystyykin, miksipä ei pysty. Mutta ei niinkö päntien varmaan kestä loputtomilla stalla. Komio taivaanrantaa, en tiedä näkyykö. Näkyykö ne tuossa kamerassa. Raittiksi menneet teepuseron kanssa tämä töiskentely. Tääkö siitä vähän tuota. Muistikaa se johtaja kysyä siltä messulta muuten niitä, kun se kävi Elmiässä, kun minä, että kysyppä niitä tassualusia komplettina, että saisi tuota. Tässähän se menee tuuhun, kun laittaa. Ja toisella puolella vaikka tuonne tuon valopalakki. Siellähän on tilaa. Saisi tuota ne tassualusettu. Äkkiä ne kyllä itse tekee. Minä olen kyllä itsekin tehnyt tuota. Vaneerit. Neljän muotoiseksi vaan vanerit leikannut ja sitten ristiin laittanut sinne sisään sitten niin. Elikkä näin ja näin. Elikkä yksi kerros näinpäin ja toinen päin kerros näinpäin tuota lautoja ja sitten toisen vanerin siihen päälle. Läpi puntilla ja sitten joku liinanpätkä vaan kahvaksi siihen. On olleet toimivia. Sä se tietenkin ottanut se vaneeri tuota vähän riskialtis tuota se halakkeen mieleen. Jos se halakkeen, niin se halakkeen. No ne vissiin on nailonit tai ne mitä ne on niitä puristettuja. Ne on vähän tuota parempia kestämään. Nehän on vaan sujuu. Kääntelee aina välillä toisinpäin. On se vaneeri, jos se kunnolla painuu. Että näin, niin se rahtaa kyllä poikki. Niin en ole metkoon tulossa, niitä on. Eilettä on kaksi kysyä tuossa tehtaalla mittakomilla, että onko tulossa metkoon, mutta en ole tulossa metkoon, koska tulee se kelekanhakija ja enkä muutenkaan jaksa lähteä kulkemaan. Se on Puolan reissu sitten pari viikon päästä. Niin. Passaan sen, mutta menkää käymään, siellä on muuten Kesselihän siellä on ja on Kesla-osastolla näkyy olevan, jos et ole kahtunut sitä videoa. Ja sillä oli tässä omassa Instagramissakin oli. Taisi olla, että tuota, on tavattavissa. En muista kelloaikoja, perjantaina se oli joku iltapäivällä. Iltapäivällä joku puolentoista tunnin pätkä ja sitten lauantaina oli kans puolentoista tunnin pätkä silloin. Oli sen ennen puolta päättä. Käykään Kesseliä raatauttamassa. Tuolla olisi Puudenissakin olisi tuota paikalliset jotkut semmoset. Minä en tiedä, onko, ne ei ole niinkä, ei vissiin mitkään niinkä metsä pelkästään messut ole, kun on tuota. Se taitaa olla, että siellä on monta eri niinkö. Monta eri tuota toimialaa. En muista sen messojen nimeä, mutta se on ihan maksullinen tapahtuma. Se on aika iso vielä tapahtuma, että se on. Joka vuosi, jos joka tuota. Tuossa on tuota niin sanotusti äärellä assuu, niin. No perkele. Niin se on nätti aija ääpu, niin on tulee nyt tietenkin Haaparannastakin matkaa, mitä sitä tulee 100
230 on luulla ja siitähän joku kymppi on vielä Uudenin matka. Tuo semmonen on päivän ulkomaan reissu. Nyt se luovutetaan. Monesta kopinosta sitä otettiin. Kolmasko se tämä on? Kolmas se taas tämä on. Siihen jäi vielä varttinippulo. Oksat siitä pois, jos sattuu joku polkupyöräilijä olemaan, niin ei korvalliselle pamaa kuusen oksat. Liipasee ohi sit. No. Miten se? Aatusta pitää vielä kiristeet laittaa päälle. Tämän takia taas yrittää tasoitella nämä tukijalat. Ja tuohi on tuolle puoliksi varjossa, niin tälleen kun kävelet näin, niin ei niinkö näy tuota silmissä tuo tassun reikä, niin ne on huonolla tuurilla. Nelikat sijoltu. Annaanpa siitä tuota Red Hot Chili Peppersi ainakin niin ensimmäisenä tauon. Otetaanpa tuo nuoli tuosta. Onko täällä muilla nuolilla tuota vielä massapuuta? Ei oo tuolla ennen. Ehkä se on vaan tällä. Tämä pitäisi olla 69. Siitä painetaan, että lastaa, missä on parmassa, tuolla. Pikkunen kuorma, 48 mottia ja raportteera. Kootilmin lasti ja Kaspari on osoitteena ja siitä laitetaan pitti avaruuteen. Tällä ohjelmalla sitten pitää tuosta yhdestä napista vielä painaa ennen kuin tehtaalle meet, niin se niinkä tehdään niinkä saapumisilmoitus tehtaalle. Eli esimerkiksi jos sahalle se ei niinkö näy vastaanottopaikassa tietokoneella tuo. Se on nyt mennyt ilmeisesti, minä tiedän mihin se nyt menee, kun minä painon tuota raportteeranappia. Minä en tiedä minne se tässä vaiheessa niinkö menee. Mennäänkö se jonnekin sinne, en tiedä niin kuin valmiiksi. Ja sitten kun minä painan tuosta Unmail Uncomista, eli ilmoita saapuminen, niin silloin kun tuosta painan, niin silloin se näkyy tietokoneella. Ainakin sahoilla tuolla, kun on jäänyt joskus painamatta, kun sahalle mennyt mittakoppiin, niin mittahenkilö on sillä kysellyt, että mitä sulla on kyyvissä, kun ei näe tuota tietsikalla täällä. Minä otan, voi peeveli ja paha henkkari, että tuota taisi mulla kuule unohtu painasta nappulaa. Vaan nepä tulee tuota katsottua sitten yleensä valmiiksi, että onko ne keppimittapuita vai mitä ne on ne puut, niin se tuota jos se on keppimittapuuta, niin. On siinä niin kuin sanonut sitten, että se on niin kuin traumatningia, niin se pystyy alkaa jo mittaamaan sitä kuormaa valmiiksi. Minä sillä välin lähden käymään autossa ja käyn painamassa tuon nappulan, niin ei siinä oikeastaan tuu mittaan muuta mulle vaan ylimääräistä työtä, kun joutuu kävelemään autossa mutka. Tuo ei ole varmaan ihan luonnollisessa asennossa ollut, että ne on aseteltu tuohon. Stone hetki. Paikallinen stone hetki.
alipainoiseksi ja se jäi. Joo, nästä. Oho, noin. Kestää. Toivottavasti ennustalavallekin tulisi tuota semmoinen jäärata lanssi. Kovasti ne kyllä uhkaili, että pitäisi tulla. Nyt tässä kuvituksia näkyy. Tsiikataan on nämä porukalle. Oon mä näytellyt, mutta näytellään nyt lisää. Mulla näkyy kamerakin väärinpäin kuvaa, mutta ei se haittaa mitään. Siitä ne kahteli ne numerot. Tuossa näkki ja tuossa. Näkki monessa muussakin puussa. Siitä nästä. Sitten tuosta pitää ottaa nuo kirjaimet pois, kun näytin miksi se ei sitä. Miksi se ei juoksu sitä. Tretti shoe. Sinne männe. Otetaan tämä pikkusen viinahajua tuossa. Pysyy tuota työrytmiä yllänsä. Sillä on tuurin vaihto. Onko ne miehillä nyt, niin se saattaa olla, että menee aikaa tuossa, kun käypi tuolla purkkaassa. Jos siinä sattuu vielä, että siinä on pari kolme autoa eilen. Menneekö puoli tuntia aika herkästi. Ei meillä yöllä ole kuin aikaa. Mittaus otettu vastaan. Äkkiä ennen kuin se alkaa pyörittämään tuota ruutua, menee ikuisuus siihen. Ei ketä yksin saapi olla, jos ei ole tosiaan tullut purkupaikalla auto. Tuolla tolopassa on kamera, niin se koneen mies on siellä varpeilla, että nyt se honkka vituu. Käppäri veke. Pykälä silmä ja on the road.